mukavaa torstaita. Se on pregame show ja totta kai taas pelipäivä. Tänään saapuu Saipa Lappeenrannasta Bluesin vieraaksi Barona Areenalle. Itse asiassa Saipa saapui jo eilen tänne Espooseen ja on valmistautunut otteluun hyvin luvassa. Siitäkin lähtökohdasta varmasti tiukka ja mielenkiintoinen ottelu, niin kuin Saipaa vastaan aina on totuttu näkemään. Tänään on paljon muutakin mielenkiintoista luvassa, muun muassa kapteeni Kim Hirsovits 600. ottelu, hieno rajapyykki, jonka saavutti tiistaina Olli Malmivaara, että siinä mielessä aika hauskaa, että molemmilla kokeneilla kavereilla sama ottelumäärä peräkkäisinä päivinä. Tiistain pelihän oli muutenkin aika mieleenpainuva ja erikoinen, kun Blues nousi viimeisellä minuutilla 2 maalin takaa voittoon. Myös A-nuoret pelasivat eilen Matinkylässä. Jokerit kaatui maaleen 5-2 ja A-nuoret jatkavat hurjaa menoa. Tällä viikollahan Blues jatkaa pelejä lauantaina ja sunnuntaina. Lauantaina legendaarinen espoolaisten matka Tampereelle, ottelu Ilves Blues. Sinne lähdössä jo nyt 5 bussillista bluesfaneja mukaan ja lisää mahtuu. Bussejahan saadaan aina lisää. Ilmoittautua voi vaikka tänään ottelussa erätauolla fanipisteille. Blues lähtee tähän otteluun seuraavalaiskokoonpanossa. Edi Laurikainen jatkaa maalissa, Jani Nieminen toisena maalivahtina. Juhlakalu Kim Hirsovits ykköskentän keskellä, Ville Korhonen ja Miro Aaltonen laidoilla, Niklas Tikkinen, Kalle Kaijomaa puolustajina. Kakkoskentän keskellä Bracken Gerns, laidoilla Roope Talaja ja Stefano Giliati, Olli Malmivaara ja Jere Seppälä puolustaa. Kolmosketju keskellä Siim Liivik, laidoilla Artemios Safov ja Robert Rooba, Mikko Kuukka sekä Viktor Westermark puolustajina. Viki päässytkin tässä viime peleissä erinomaiseen vauhtiin ja pisteitä tullut paljon. Tapasimme Vikin tuossa aamujäiden jälkeen. No niin, Viki, tänään on taas pelipäivä. Tässä on paljon pelejä. Varmaan ihan kiva nyt, oli kotipeli viimeksi ja pysytään kotona taas. Kiva päästä taas pelaamaan. Joo, totta kai. Ja kiva pelaa aina. On se siksi, että tätä tehdään, niin kiva päästä. On ollut aika paljon vieraspelejä, niin kiva päästä pelaamaan vähän kotona kanssa. Se viime tiistai-pelin loppu oli aika erikoinen ja huima, ei tommosia ihan joka kerta tuu. Ei todellakaan, se oli kyllä, se oli huikea loppu siihen. Ei niitä oikein, mä ainakaan itse ollut missään semmosessa mukana aikaisemmin. Niin sä olit itse jäähyllä siinä, kun 3 minuuttia pelin jäljellä, niin siinäkin varmaan kaikenlaisia ajatuksia mielessä pyöri. Joo, mä en itse ollut samaa mieltä siitä, että olisi edes jäähypaikka ollut, mutta siinä mietin sitten, että jos se hoituu se alivoima, niin kyllä siinä kerkee vielä. Maali tehdään ainakin, mutta 2 oli sitten parempi vielä. Niin sulla on nyt tässä viime peleissä myös pisteitä tullut aika hyvin. Sulla on hyvä laukaus siitä viivasta ja se on nyt toiminut monessa ottelussa putkeen. Se on tietysti ihan harjoiteltu ja tarkoituksenmukainen juttu. Joo, joo, ollut kiva, kiva kun tullut onnistumisia. Koitan nyt vaan hyvin äijii sinne maalille vaan, niin aina jos on paikka, niin mä vedän sen sinne ja sit sieltä hengi hakaa sisään tai ohjaa tai muuta, niin se on toiminut ihan hyvin. Siinä on iso ero varsinkin nykypäivänä tällä uudella siniviivalla, että sen vedon saa sinne maalille asti, kaikilla se ei sinne asti mene. Niin, no kyllä sitä vetoa on tullut harjoiteltua junnuna aika paljon ja kesäsin vedelty sieltä levyltä ja tälleen aika paljon, niin kyllä se on ihan hyvin lähtö. Tässä on Bluesilla nyt puolustajilla ihan hyvä kilpailu pelipaikoissa. Tässä on monta hyvää nuorta jätkää, ketkä pyörii tuossa. Se on varmaan ihan hyvä asia. Joo, joo, se on hyvä. Siinä kaikki joutuu koko ajan antaa kaikkea se näyttää, mihin pystyy. Niin se on hyvä, että siinä on kilpailu pelipaikasta. Mitäs tän illan peli? Saipa tulee kylään ja se on tietysti ihan yhtä kova vastus kuin kaikki muutkin. Joo, joo, totta kai tässä eihän tässä niinku helppoja pelejä olekaan tässä sarjassa. Sarja kärkiä ollaan voitettu ja sitten ollaan hävitty Jumbolle. Se on niinku kaikki on hyviä joukkoja. Rantakari Ode kävi siinä heilumassa, niin sekin kertoo, että jengissä joukkueessa on hyvä henki ja teillä puolustajilla etenkin. Joo, joo, tässä meillä on tosi hyvä henki tässä hengissä. Tullaan hyvin toimeen ja tuolla on hyvä fiilis kopissa ja jäällä ja tälleen. Se on hyvä juttu. Joo, ja tässä kun katselee tuossa taustalla
osa on loukkaantuneena ja osa pelikiellossa ja osa lepokierrossa. Tässä on ihan nimekäs porukka tuossa jälkeen, että se, tässä kun pelataan tällä tahdilla, niin tälläkin viikolla on sitten vielä pelejä jäljellä ja paljon on, niin ei se haittaa, että on äijien reservissä. Ei todellakaan. Tuohon meillä tuo, niin kuin sanoit, niin kovia äijiä, ketä ei pelaa. Tuo on se hyvä, että on leveä materiaali ja kaikki pystyy pelaamaan kumminkin tällä tasolla hyvin ja niin poispäin. No se on just näin. Illalla tulee varmasti kova peli, niin ei muuta kuin innolla taas odotetaan, mitä käy. Ehkä saattaa tulla, ei ehkä ihan noin loppuun jää kuin tiistaina. Ei, no toivotaan, että ehkä saataisiin se vähän aikaisemmin jo ratkottua, mutta eihän se nyt haittaa, jos se tulisi uudestaan tuommoinen. Niin, no se jää nähtäväksi. Kiitti Viki. Joo, kiitti. Nelosketju keskellä Peter Tiivola. Laidoilla Timi Lahtinen ja Jari Sailio, Ryan O'Connor, 7. puolustaja. Näistä lähtökohdista lähdetään siis tähän illan otteluun. Varmasti siis mielenkiintoinen ja tiukka liigaottelu jälleen luvassa. Tulkaa kaikki paikalle katsomaan, ei muuta kuin Hilirimpsis illalla nähdään.